Ei, saakeli. Tiistai aamu. Hyvää tiistai. Täällä tuos. Nyt on ensimmäinen muuttokuorma. Katsotaan mitä sitä pääs ensimmäisenä muuttamaan. Eikö ei itse asiassa ollutkaan. Ei ollutkaan ensimmäinen muuttava asia. Nuohan se muuttiin tänne. Maitotonkat ja lapioo ja harjaa ja nuo remontti, auton remonttikorjaus. Korokeluiskat. Mutta niinku varsinainen muuttokuorma nyt, kun tässä ajelu eestakaisin joka päivä varmaan, niin tuu aina vähän kerrassaan mitä pystyy. Sisälle talloon ei voi vielä tuua, kun siellä on siivoamatta. Mutta niinku näitä tuli. Siinä on... On noita ressuja, traktorin kärrirengasta ja tuohia raivaassa ja aggregaattia ja katkaisusirkkeliä ja semmosia nyt mitä pystyy tonne siivottuun paikkaan laittamaan. Täällä ensimmäisenä laittaa nyt laittamaan uunia lämmintä tupaan. Lähteessään kotona jo lämmitinkin leviu. Kello on nyt. Mitäs? 7. Kello on 7 pakkasta. Oli joku... Mitä siellä oli? 5-6. Siellä aika moni on huolissaan siitä kaivoveistä. Kyllä se varmaan vähintäänkin niin syytä on pumpata tyhjäksi kaivo. Tää varmaan uppopumppu ostaa käyvä vaikka motonetistä, mutta ei montaa kymppiä maksan. Pumppaa tyhjäksen pari kertaa vaikka. Ja sitten kohan sullaa tuo kaivo ympärys, niin eihän tuohon pahaa osa laittaa vaikka yksi matala rengaskin kunnollinen kanssa. Ei ainakaan pintavet pääsisi. Jos se, onhan siinä sekkiriski olemassa. Ja varmaan vähemmän näkin. Nyt kivikaivohan se on. Et varmaan vaikka se käyttämättömänä on ollutkin pitkä aikaa, niin muutaman vuoden. Jos kivikaivossa nyt kuitenkin vesi vai aika paljon. En minä tiedä. No. Ja sitä nyt kuitenkaan juomavetenä, niin passo käyttää ennen kuin. Joko tutkituttaa sen veilaadun tai sitten ainakin vähintään pumppaa pari kertaa sen tyhjäksi. Kerran pari tyhjäksi. No, pitää ruveta hommiin. Teeri kujertaa. Uunit lämpimässä. Mistä sitä aloittaa? Valinnan vaikeus. Eihän siinä silloin, kun ruppeet tavaroita tuomaan. Köyttä voidaan kiivetä sitten katolle. Ei kiivetä. Arvasin, että ette innostu asiasta. No.
pitää nyt näitä vaan tuonne nostella ja kahdella sitten. Jos. Kahdella sitten joskus, niin niitä laittaa tarkemmin. Palaamettiin hydrauliikka. Peräöljy vaihteesta. Oho, jostain löytyy vähän lisää roina. Tuotahan sitä siivottiin eilen tuota reunimmaista. Tätä. Sinne on vähän päätykin jo tavaroita. Nyt otettiin tänään tää toinen näistä aitoista. Tää tullaan nyt mulla itsellänkin ihan varastotilaa käyttöön toistaiseksi. Ihan hyvä tila. Oho. Joo, täältä lähtikin taas vähän tavaraa. Siitä hävisi toinen vanha sänky. Täältä hävisi aika paljon tavaraa. Yksi iso tuo auton peräkärillinen. Yksi iso auton peräkärinen lähti käyttötavaroa pois. Onko mulla täältä nyt kaikki tavarat? Ikkunat on kiinni ja uunit lämmitetty. Huomenna ei hirveästi kerke tekemään, kun pitää lähteä kaupunkiin asioille. Hammaslääkäri on. Hammaslääkäri on huomenna ja asioilla käyvä. Mutta kyllä me tuun täällä varmaan käymään. Rojukuorma ainakin pitää ottaa. Vielä. Ainakin yksi auton kärjinnän lähtevä. Roina varmaan veikkaisin kaksi. Käyvässä. Varmaan se uppopumppu ostamassa jonkinnäköinen. Pumpata tuo kaivo joku päivä tyhjäksi. Kahta. Se on tietysti, no voipa sen pumpata, vaihtuu se vesi. Vesi hukkaan menee, mutta se kaivon kanssa siihen on tehty. Jätin vaan kun mahdollista. Laittaako siihen yhden kaivon renkaan. Sennähän se olisi varmaan parempi. Siitä se pikkuhiljaa. Nyt me lähden kotiin ja tyhjennän tuo kärillisen kärrikuorman. Onne mennä. Nääkin aitat alkuun varastotilana ennen kuin kerkiä. Ennen kuin kerkiä perehtyy tarkemmin, mitä virittelee sinne. On se taas eteenpäin. Kaikki on aina eteenpäin, vaikka joku päivä vähemmän tekisikin. Siellä moni ihmettelee, että tarviiko niitä kaikkia tehdä samana päivänä. Voi kuulkaa. Se on päivät vilisöä. Tässä ei ole enää kuin kolme viikkoa, kun tässä on, niin pitäisi olla entinen talo tyhjänä ja paikat tyhjänä ja kaikki tavarat täällä. Ja
tää asuttavassa kunnossa. Kyllähän tää nyt alkaa olla tuo vesihomma vielä säätet kuntoon. Siivouspartio käy heittää sitten pääsiäisen seutuun siivoamassa tämän mökin ja sitten pääsiäisen jälkeen. Pääsee sitten enemmän muuttamaan. Semmonen oli tän tiistaipäivän hommat täällä. Kahdellaan taas jossakin vaiheessa. Mene tajan loppupäivän huilio. Mä niin tuo kärri pitää tyhjentää, mutta sitten huilio. Ei kun hyvää päivän jatkoa kahdellaan. Ei kun morjesta.